Se, että missä te teette, niin no, kurssilla laskeminen niin tietenkin voi laskea ihan mennen tullen tällä pääsovelluksessa. Eli tämä on laskemista varten. Meikä on näköjään vähän ratkanut yhtälötä täällä jostakin syystä. Muokkaa ja tyhjennä kaikki, niin saapi itselle laskutilaa tänne, jos se häiritsee. Kokkeessa niin suosittelen, tästä on puhunut aikaisemminkin, niin tämän e-activityn käyttöä. Eli täällä on tämä puoli, missä pystyy kirjoittamaan ja laskemaan puolta. Nyt on kirjoituspuoli päällä ja nyt on laskupuoli päällä. Pystyy P-osiossa koostamaan koko ratkaisun tähän. Ja tätä ei tietenkään sitten sama homma, että täällä on muokkaa, tyhjennä kaikki, mutta kokkeessa ei missään nimessä kannata tyhjentää tätä, koska jos te huomaatte jälkikäteen vaikka siinä vaiheessa, kun liitätte kuvan kaappausta sinne vastauskenttään, että hupsista tuossa on virhe, niin sitten pienellä editoinnillahan tässä pystyy. Speedrunsissa ei pysty editoimaan mitään, mutta tässä pystyy editoimaan aina ja korjaa ne laskut pienillä muutoksilla ja ottaa uuden kuvan kaappauksen menee. Mutta joo, lähdetään katsomaan ne komennot. Eli tässä kurssissa tai tavallaan ykkösvuonna yleisimmät komennot, niin lähdetään niistä lausekkeiden muokkaamista. Nämä ehkä olisi mennyt jo siihen ja tuli patki siihen ensimmäiseen välikokeeseen, mutta lausekkeiden muokkaamista, niin tätä on paljon käytetty, eli expand. Ja mä nyt kirjoittelen itse nämä, kun mä en halua kauheasti nostaa sormia näppäimistöltä, se on mulle nopeampaa, mutta kaikki löytyy täältä toiminto. Ja nämä on näitä muunnostoimintoja, eli expand, simplify, tekijöihin jako on täällä, faktori on täällä. Nämä me käydään nyt läpi. Expand on semmoinen ensimmäinen, eli laajenna suomeksi auki, niin näihin komentoihin, jos mä otan täältä valikoista, näette sen paremmin ehkä, jos mä otan täältä valikoista se expand-komennon, niin siihen kuuluu aina noihin komentoihin tuo komennon suluku. Tämä on vähän niin kuin koodaamista, että expand-suluku, mitä se laajentaa. Eli tuo suluku kuuluu, että jos mä nyt teen jonkun tähän laajennettavan funktion tai polynomin, näppis päälle tuolta. Niin sitten tämä sulut on täällä sisällä. X toiseen miinus 3 kertaa 3x miinus 5. Tämä sulut on täällä sisällä. X toiseen miinus 3 on itse suluissa tuossa. 3x miinus 5 on itse suluissa tuossa. Ja toi suluku tuossa ja toi viimeinen suluku tuolla niin liittyy siihen expand-komentoon, no sen komennon suluku, että se osaa sen tehdä. Nyt mulla on kirjoituspuoli täällä päällä, niin vaihan tietenkin sen laskupuoleksi ja nyt se purkaa sen enteriä painamalla, niin se purkaa sen auki kolmannen asteen lausekkeeksi. Eli expand auki purkaminen. No sitten päinvastoin otetaan vaikka tuo sama funktio, niin sitten taas se tekijöihin jako. Tulomuotoon muuttaminen. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Tekijöihin jako, tulomuotoon muuttaminen, kertolaskumuoto. Eli toiminto ja sitten muunnos ja tekijä, faktor. Katsotaanpa, että mitä se saa aikaiseksi. Mä nyt kirjoittelen tämä ilman noita kertolaskuja, kertolaskumerkkejä, niin osaisiko se tuosta. Niin kuin tekin kirjoittaisitte, näinhän te kirjoitatte. Mä en oikein ymmärrä, että en ole koskaan täyttä, mistä tuo laskin kaivaa noin kertolaskumerkit tuonne väleihin. Koska jos normikäyttäjä tekee kertolaskumerkin, niin sehän on tuo tähti. Tämä on tähti, tässä, siis kertolasku tässä laskimessa. En ikuiseksi mysteeriksi varmaan jää. Miksi noin? Ja enterillä taas. Niin hupsista, sehän tekee tämän saman tulomuodon. Tuossa, mistä me lähdettiin äsken liikenteen. Eli käänteisiä, laajenna auki ja sitten faktoron tekijöihin jako. Tämä osaa myös tämän, ihan tämän NS-perustekijöihin jaon, tämä faktor. Jos, mitä me just alakukurssissa mietittiin paljon, että mä teen jonkun ihan yksinkertaisen lausekkeen, kun 4x kolmanteen miinus 2x toiseen. Kaikki näkee, että tuossa on kakonen tekijänä. Eikö olekin nelonen ja kakonen, siinä on kakonen tekijänä. Kaikki näkee, että molemmissa on x toiseen sisältyy. Eli tästä pitäisi saada 2x toiseen tekijäksi. Se tietenkin osaa tämänkin. Se ottaa 2x toiseen tekijäksi ja noin loput tuonne siihen.
Tämä on ihan näppärä tämä faktori. Sitten Simplify on meillä vielä yksi tässä, eli se on vähän sama, se on vähän tuo Expandi semmoinen rinnakkainen, mun mielestä rinnakkainen toiminto, eli muunnos ja Simplify, eli sievennä. Lähinnä tämä ehkä parhaiten toimii näihin rationaalilausekkeisiin, jos niissä on jotakin sieventämistä. Eli Simplify on niin kuin sievennä käytännössä. No, mä en ala nyt arpomaan hirveästi, mä otan tuon saman lausekkeen tuolta. Ja me tiedetään, että se muuttuu tommoseksi x toiseen miinus 3 kertaa. Niin mä patoin jotakin x toiseen miinus 3 jo tekijä, sitten mä otan vaikka 4x toiseen. Ihan niin kuin tuohon otan nelosen kertoeksi miinus 12. Joo. Niin sen pitäisi osata sieventää tuosta. Joo. Katsotaan vaikka ihan käsin tähän, että mitä tämä laskin teki, koska sekin on ihan järkevää tai tärkeä ymmärtää, että mitä se laskin tekee tästä. Miten se saa sitä noin yksinkertaista aikaiseksi. Eli nyt teen sama juttu käsin sieventämällä ihan niin kuin olisi A-osion tehtävä. Niin tuo tuossa. Tästähän mä tykkään tässä lasin. Huomasitteko, mitä mä teen sen niin nopeasti. Mä otan tämmöistä matrix bullet time -hiastukset tähän nyt. Eli maalataan ja Ctrl-C, Ctrl-V. Tämä on tässä laskensohtissa se mukava puoli, että kaikki tapahtuu niin nopeasti. No okei, tuo Matrix-viittaus nyt meni Jonneelta ihan ohi, kun ette ole edes nähnyt Matrixia. Se tuli 2000 vuonna se leffa. Ette ollut syntynytkään vielä silloin. Pitää ehkä vähän päivittää näitä elokuva-viittauksia meikälle. Tämä on nykyään. Mites katsotaan? John Wickia ja niin pois. Ei sekin ole varmaan liian vanha juttu. Okei, eli mikä tässä tapahtui? Niin mä tiesin, kun tätä on nyt monta kertaa myllätty tätä yläkerran lausketta. Mä tiesin, että se on tätä. Eli se on tuota. Ja ottakaapa mä karsin näitä turhia kertomerkkejä. Sitten tuolla alakerrassa mä suunnittelin sen sille, että no siellä on tuo x toiseen miinus kolmonen osallisena. Eli mä otin sen nelosen siihen vaan kerättäväksi. Ja alakerrassa oli niin kuin nelonen tekijänä. Tekijöihin jakoon ja noin. Ja nyt sitten tietenkin kertolaskusta saatte aina supistaa luvan kanssa. Eli silloin sieltä supistuu nuo samat kertojat x toiseen miinus kolmonen ylhäältä, x toiseen miinus kolme alhaalta pois ja siinä jää jäljelle ainoastaan sitten supistamisen jälkeen. Ylös tuo ja alas tuo, ja sitten tuo laski on näköjään tehnyt. Tämä olisi ollut ihan fine, mutta se on näköjään tehnyt vielä sen, että nyt kun meillä on yksi jakaja, summasta ei saa tälleen jakkaa ja supistaa mitenkään holtittomasti, mutta kun meillä on yksi jakaja tässä, niin me saadaan murtolukujen laskusääntöä hyväksi käyttää, niin jakkaa tuo 3x erikseen nelosella ja sitten tuo 5 erikseen nelosella. Mutta tämä olisi ollut kyllä mulle ihan hyvä muoto tuosta. Joskushan tämä laskin tekee niin omalla logiikallaan, kun siihen on vaan koodattu joku tietty logiikka, se ei sitä voi muuttaa. Niin se tekee niitä Simplify, Expand, no varsinkin näitä Simplify-juttuja, sievennyksiä, se tekee ihan, niin kuin, että se voi päätyä semmoiseen muotoon, että se ei ehkä ole edes mikään järkevin. Varsinkin kakkosvuonna, niin monesti oppilailla tulee se, että ne kysyy multa, että onko tämä oikein tämä vastaus, kun se on laskimessa oikein, mutta se on erinäköinen kuin mitä vaikka kirjassa tai kaikkien sievennysten jälkeen. Varokaa, uskokaa siihen, että kyllä se laskee oikein. No joo, nämä on oikeastaan nämä expand factor ja simplify, kun lasketaan jotakin. Ja sitten niin, korostan nyt just ennen koetta sitä, että sitten jos teillä pitää oikeasti vaan laskea jotakin yhteyttä, vaikka 4/5 plus just jotakin hankalaa murtolukulaskua tai 6/11, niin silloin vaan kirjoitatte sen laskun tähän. Silloin ei mitään komentoja. Kun lasketaan ihan normilasku, niin kirjoitatte vaan sen laskun ja enteriä.
niin se laski. Tai joku juuri. Meillä on nyt ollut niitä juuria. Tai joku hankala potenssiin. Sitten vaan. No joo, mutta sitten ehkä se tärkein komento, niin solve. Eli tätä te saatte kyllä kokkeessa käyttää aika paljon siellä P-osiossa. Se on, sen mä nyt sanon siitä maanantain kokkeesta, että se on A-osio painottu, niin sillä pitää käsi osata laskea. Mutta on siellä isosti pisteitä myös sillä P-osiossakin tarjolla. Eli solvessa, niin sitten kun teillä on yhtälön ratkaisu, solve vaatii, että teillä on yhtälön ratkaisu. Eli jos teillä on vaikka 3x toiseen miinus 5x plus 2 toisen asteen yhtälö tai epäyhtälö. Otetaan epäyhtälö vaikka tähän. Eli epäyhtälön merkit löytyy matikka kolmosesta. Nämähän saapii nämä suurempi tai pienempi merkit saa näppäimistöstä, mutta nämä suurempi tai yhtä suuri kuin pienempi tai yhtä suuri kuin merkit, niin sitten täällä. Eli matikka kolmonen. 3x toiseen miinus 5x plus 2. Tämä on rasittavaa tämä Classpad Manager, kun tätä ei saa zoomattua mitenkään tätä kultua tästä isommaksi. Mä kopsaan teille nämä alteen kyllä kaikki. Solveen sulku kiinni ja ratkaistaan ja se antaa nämä x pitää olla suurempi kuin tämä järkeä tässä nyt on. Anteeksi, x pitää olla pienempi kuin 2 kolmasosaa tai suurempi kuin 1. Joo, sitä rupeaa senkin just katsoa. Eli solvella kaikki maailman yhtälöt ratkia.